Morjesta päivää. Se on suurlaivan kapteeni. Tällä kertaa tehdään sikaritesti taas pitkästä aikaa. Ja lähdetään käymään Hondurasin puolella. Ja sieltä löytyy tämän näköinen varsin vaalea ja asiallisen näköinen sikari. Meillä on siis testattavana Aliadoksen Robusto Deluxe Natural-sarjasta. Ja se on hyvin vaalea tosiaan ja ei ole hirveästi mitään tuoksua. Aavistus ehkä jopa jotain katajaa saattaisi löytyä. Leikataan tai porataan hatusta tuttuun tyyliin pala pois. Tähän meinaa olla tiukas. Mutta nyt se lähti ja veto on hyvä, mutta maku. Kylmä maku on erinomainen. Todella jopa raikas, jos sikarista voi näin sanoa. Raikas, mieto tupakka. Mie löydän tästä kyllä edelleen sitä katajaa jonkun verran. Kokeillaanpas lieskan kerran. Tämä on mulle tosiaan aivan uusi tuttavuus. Sellaista sikaria on aina kiva päästä polttamaan. Honduraslaisia olen kyllä polttanut ja testannut, niistä on jäänyt aika pehmeä mielikuva. Mutta tämä on mulle merkkinäkin aivan uusi. Veto on aika helppo, mutta onneksi on jotain vastusta. Nyt se saatiin kunnolla tuleenkin vielä. Alkumaku on erittäin pehmyt, hienostunut jopa aavistuksen pehmeän kermainen, aavistuksen valkopippurinen, tupakkamainen. Mutta nyt on kyllä katajan tuoksut ja maut poissa tyystin. Aavistus on kuivuutta ja seetriä, hieman fatserin sinistä, jopa punaistakin. Vaikuttaa tosi mielenkiintoiselta ja maukkaalta sikarilta. Tulin tähän saunalle nyt sen takia tupruttelee kulkoon tuuleen niin kovasti, ettei siellä saa mitään tolkkua. Mutta katsotaan, jos se siitä vähän selkeää, niin seuraava päivitys tulee sitten pihalta. Mutta tämä vaikuttaa tosi kivalta, niin katsellaan tuossa kohta. Alkaa tämä Hondurasin lahja maailmalle loppu suoralla. Kun katsotaan tätä hattuosaa, niin hieman on nähtävästi jo tervaa siihen kertynyt ja kyllähän se maistaa. Itse asiassa jo puolivälin jälkeen se tuli ehkä tippa pari, se maistui, mutta se jostain syystä kuivui aika äkkiä pois eikä häirinnyt enää. Tämä on siis toiminut tähän asti tosi hyvin, mutta nyt se tuli uudelleen ja vähän runsaimmissa määrin ja maku on sitä myöten mennyt vähän kitkeräksi tuossa jo huulillakin, mutta muuten tämä on ollut pirun hyvä sikari. Toiminut ihan mukavasti, palannut suoraan ja mukavasti on ilta tässä mennyt tätä poltellessa. Mutta kyllä tämä alkaa olemaan sen verran jo kitkerä muutenkin, että tähän on hyvä lopetella, mutta hintalaatuisuuden on ainakin kohdallaan. Tämä on nyt tänä päivänä kesällä 15, niin Saksalla noin 4,20, jos oikein muistan. Ja tämä on muuten itse asiassa vanhimpia sikareita, mitä mulla on. Mä muistan silloin 2012 alkuvuodesta, itse asiassa alkukesästä anteeksi, niin sain hankituksi semmoisen samplerin, missä on vähän erilaisia sikareita eri maista, kuubalaisia, hondurasaisia ja niin edespäin. Tää oli siinä paketissa mukana. Tähän asti kesti sitten, niin kun mä aloin polttaa sen. Tän testin perusteella saattaisin nostaa lisää. Mutta vähän toi terva tietysti häiritsee tossa, mutta se on kyllä huomattu, että samanmallisissa sikareissa ei tietenkään kaikki ole. Että se on nähtävästi vaan tuurista kiinni, mutta ihan asiallinen tuote. Se on nähtävästi taas sade tulossa, sen verran synkäksi menee taivas tuolla taustalla, mutta ei se mitään. Sanotaan, että sellainen 7,1. Tosi mukavaa makua se tarjosi, mutta vähän äsken mainittui epäkohtiakin on havaittu. Mutta muuten sellainen honduraslaisen pehmeä ja mukava. Aavistuskahvia, maitokahvia, suklaata edelleen.
Ja maan läheisyys tuli mukaan jossain kohti. Pientä pippurin voimakkuutta on havaittu myös. Mutta näillä mennään. Katsellaan.